100 metriä notto pystyssä selkeästi lähdetään katsomaan saada kun pitoa. Ja aivan. Hohma toimii. 8493 Jari Parenille ja 2,5 kilometriä tunnissa oli 25. Eli tietysti tallissa talvella ollaan asettuja ruuvaa oikein urakalla. Kuten autoilla on saatu aikaa. Ja mukava nähdä hyvinkin kilpailuissa tasoa täällä autoissa. Runsaasti kalustaa. Yksi, 9.91 ei paranna, mutta loppunopeus miltei 2.69 loppunopeudet ja ajatkin aivan toisiaan lähellä, eli todella upea tasaista työtä Antila tekee. Kyllä se on totta, ajattelemassa 81 molemmat ja 270, eli kyllä siinä auto on jo välittömästi löytänyt hyvän säädön. Ja sitten auto. Lisenssi lähti ja auto hiukan savuttaa. Rataryhmä tarkistaa mikä on tilanne, tuliko nestettä vai tuskinpa. Eiköhän tämä ihan... Pitäisi vaihtaa männän renkaan? Saattaa olla, jos se toisen vaikka vaihtaisi, niin... Vois vähän. Ja Nyström peräyttää 8.860 ja 253 kilometriä tunnissa Chevy Novalla ja se oli kyyti ja se. Onneksi tuota pitoa riittää, nimittäin auto kiemurtelee jonkun verran 8.583 ja 257 kilometriä tunnissa. Täytyy ihan rehellisesti sanoa, että auton ulkonäköä kun katsoo. Ei pääse ihan tuohon viime kierroksen aikaan.
Näytävällä skuutilla varustettu Rosenholmin autoon myös todella tyylikkäästi ennen kuin... Sitten Jukaa Kokkaa ja sitten mennään taas 8695 Jouni Laasoselle 245 vauhtia ja sitten radalle 1 Laasonen muuten meni viidenneksi täällä ja Rika Rosenbrunille 10.57 pystyttänyt käsijoukkoon, jos siellä maantekniikka kestää pääkin puolin. Testi mielessä varmasti on ensimmäinen kierros ja kyseessä on siis autoon toinen kierros. Eli tämä on kolmas kierros. Joka tapaus kyllä tämä on kolmas kierros. Totta. Eli 8177 Anttilalle ensimmäiselle ja 1.44, hän parantaa jälleen aivan hiukan. 2.71 vauhtia, radalle 2 kaverit Nieviselle, 8.732, hän ei paranna. En tiedä. Joo, siis pitää se aivan käyttää, koska ei ole tämä rauhallisesti ikuronnettu. Se on totta, rauhallinen tyyli, seesteinen lähtö, niin kyllä sieltä hyvä tulos tulee ja sehän on oikeastaan hyvän tuloksen edellytyskin. Tänne Anttila tehnyt todella hyvää työtä tänä viikonloppuna. 3 kappaletta, 81 ja 3 lähtöä. Ja tämä lähtee sitten lisäsi lähtöä 501 numerollaan. Ja tämä on muuten Toni Pöntisen ex-auto, jos huostanut oikein. Legendaarinen Camaro ja yhdenottamassa lähtövuoroa, eli Tomi Pöntinen tulee tähän kilpailuun mukaan. Ylhäisen oloinen myrris täällä lisenssilähtiällä, joka tulee rataa 2. Violettia, keltaista, punaista, tyylikkään näköisessä Chevy Novassa. Komea veritys tässä autossa. Viisi, kaksi, kaksi. Ja joko sieltä ei löydy isompaa pykälää tai sitten jotain häikkää, 11.7 tulee Tapiolle luvuksi. Ensimmäiseksi tänään kilpailija numero 501 ajamassa lisenssilähtöä autolla, eli tästä on tulossa kilpailija autolla.
näin tehokkaan oloinen turnis tuohon tuolta suomalaiselta kiihdytysradoilta ja vuosien ajoilta. Toni Pöntinen on aikanaan täällä ajanut kovaa kyytiä niin autoissa kuin sitten Pro Madeissa, ja sitten hän auto vaihtui myöhemmin toisen näköiseen vehkeeseen, joka on muuten varikolla nähtävissä. Ja Timo, siinä ikkunassa lukee etunimeksi tälle kilpailijalle, sen tarkemmin kiikareita ei ole, en näe kuka on kuljettaja, mutta jotain. Tasaisesti ja tiivisti lähtee autoa aikamoista savukusta kyllä koko matkalta, mutta se ei ole tässä huolemme. Ei lainkaan 8821. Ja the winner is lane 1, Mikael Karlsson. Breakout to Mikael Olsson. Time to lane 2, 9.768. And time to lane 1, Mikael Karlsson, 9.933. Tässä oli Karlssonilla voitosti paremmat reaktiot, jotka tulisivat tarkka ajo. Ja se pakotti oikeastaan Olssonin ajamaan. Siinä kova olla. 9.76 rahoista pitää Luukkonille radalle 2-0. Aika asiaa on tämän 5-1 maalista, mutta ajoi liian kovaa. Eli olisiko ryhmäliköksi ja näin jatkoon meni Karlsson tarkempaan ajolla. Luoha tytänä rata 1, mutta Litja lähtee Litja ja päästään nyt sitten Tykäsen ohi. Tykänen tulee takaa. Ja voittaa ajalla 9.9 Miina Aukoo. Aukoossa on käynyt niin, että Marion Holm on joutunut jättämään valitettavasti kisan keskikasta syystä. Suolla lähellä lähtenyt Rikkonen, Tommi Anttila. AMC Javelin 69 on tuo tyylikäs kilpuri, jolla vedettiin hieno pohja 8144 laittelussa tänne Alastaron Spring Nationals kilpailuun. Sillä Anttila ykkösenä laittelussa ja olisi kohdannut Marjan Holmi, mutta valitettavasti Holmi ei siis päässyt kisaan enää mukaan. Ja näin Anttila voittoon ja jatkaa seuraavaksi. Ei siinä mitään, ja jos tuntuu siltä, että mielestäni nämä ovat kyllä aplodin arvoiset, ei ole kiellettyä taputtaa täällä Alastarolla, vaikka ihan käsien lämmityksenkin vuoksi. Kai-Erik Nieminen, 5-litonen Chevy, rata 1. Ja sitten Jouni Laasonen, tuttu katoamteen Chevy, mutta useamma vuodesta monikertainen mestarikuljettaja, kampuuttaja. Laittelu 5 täällä autiossa, Jouni Laasonen ajalla 8.695. Mikkelin mies tiivistyy radalle 2 tyylikkäällä parantudalla ja sitten Kai-Erik Nieminen vielä laittelu 4. Tällaisia kelloja ei näe usein, se on siinä. Menikö sieltä kaikenlaista tavaraa sitten rikki? 2 kertaa aivan tuonne taivaan tuuliin Kai-Erik Nieminen. Mies vetää päivän komeimmat turnikset ja vetää myös 2 hirvittävää kelloa. Ja se on siinä. Voittajarata 2 Jouni Laasonen. Ja hei, pistetään vielä kättä yhteen Kai-Erik Niemisen uskomattoman tyylikkäälle lähdölle. Tällaisia hurjapäitä täällä. Kovaa pamahdusta tuohon rataan ja kyllä on varmaa, että jotain korjattavaa sieltä autosta.
päästään. Muistakaa antaa pikku suosionosoituksen sitten, kun mies tulee pallotien, että tietää viihdyttäneensä teitä arvoisa yleisö. Jouni Laasonen äsken sieltä siis seuraavalle kierrokselle tuolta alkaa laittanut ykköstä Tomi Anttilaa. Tässä lähdössä katsotaan parempuutta Rickard Kruusenholm, joka tulee Ahvenanmaalta. Ja sitten rata kaksi punaisella korvetella Jari Pare, Kruusakosken mies, joka oli laittelussa komeasti kakkosena 8.4.93 ajalla. Ja Kruusakoskelle laittelu 7. Yrittää painaa talla ja sitten hajoaa jotain tuolta Rosenholmilta. Joku lenkku ehkä vuotaa ja jotain savua tulee ja pahemman kerran tuleekin. Ja menee kuitenkin voittoon. Jari Parenilla pahoja ongelmia. Tässä auto paukkuu ja pätkii ja nykii ja tekee kaikki vippaskonstit, vaan ei pääse voittajana. 12.7 Jari Parenille ja Rickard Rosenholmille 10.5.83. Vetää ihan omaa tulostasoaan. Pailemaan. Thank you.